Moi. Ennen kuin astun tonne lavalle, aloitan nytkin Ukrainasta ja Venäjästä. Tapahtumat Venäjällä juhannuksena osoittivat toivottavasti jokaiselle Venäjän johdossa ja Venäjän kansalaisille, että oli se kansalliskiihko minkälaista tahansa, oli se valehtelu minkälaista tahansa, oli se propaganda minkälaista tahansa, niin hyökkäyssota Ukrainaa vastaan oli idioottimainen virhe. Ja tuo hyökkäys pitäisi lopettaa, joukot pitäisi vetää ja Ukrainalle ja sen kansalle tulisi saada rauha. Sitä odotellessa lännen, Suomenkin, on annettava Ukrainalle nopeasti kaikkea mahdollista tukea ja apua. Viime keskiviikko oli aika lailla dramaattinen päivä täällä eduskunnassa, kun käsiteltiin koko hallituksen luottamusta ja vielä erikseen ministeri Junnilan luottamusta. Nyt annan eräänlaiset äänestysselitykset yhtäältä kokoomuksen äänestyskäyttäytymiselle ja toisaalta omalta osaltani. Ennen näitä äänestysselityksiä sanon vielä, että on muutama sellainen taustaselitys, taustatekijä, jotka on tässä alkuun avattava. Ensinnäkin, täysin vakiintunut sovinnaissääntö eduskuntatyössä on se, että hallituspuolueet äänestävät, kun äänestys tästä tulee, aina luottamusta hallitukselle ja myös, jos sellainen äänestys tulee, hallituksen yksittäiselle ministerille. RKP teki tällä kertaa toisin. Se oli hyvin poikkeuksellista, mutta totta kai ymmärrän RKP:n menettelyn. Toinen vakiintunut sovinnaissääntö on se, että kukin hallituspuolue päättää täysin itsenäisesti omista ministereistään. No sitten itse äänestykseen. Kokoomus ei tietystikään mitenkään hyväksy ministeri Junnilan flirttailua tai vitsailua, mitä se nyt sitten onkaan, äärioikeistolaisten symbolien, natsisymbolien kanssa. Kokoomus tuomitsee jyrkästi kaiken tällaisen natsismiin, holokaustiin, antisemitismiin, radikaaliin äärioikeistolaisuuteen viittaavien symbolien esillä pitämisen ja niillä vitsailun. Tämä on yksi täysin selvä asia. Toinen asia on se, että perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra oli ennen ratkaisevaa äänestystä tehnyt täysin selväksi pääministeri Petteri Orpolle ja muille hallituspuolueen puheenjohtajille, että mikäli ministeri Junnila saa epäluottamuslauseen eduskunnan äänestyksessä, hallitus kaatuu. Siis perussuomalaiset jättävät silloin hallituksen. Näiden lähtökohtien jälkeen kokoomuksen kansanedustajat äänestivät luottamusta Petteri Orpon hallitukselle ja sen työn jatkolle. Siis siinäkin äänestyksessä, ja tätä on vaikea ymmärtää, missä äänestettiin ministeri Junnilan nauttimasta luottamuksesta. Kokoomuksen kansanedustajat eivät tosiasiassa äänestäneet niinkään Junnilasta, vaan he äänestivät sen puolesta, että Petteri Orpon hallitus, joka suurella vaivalla on saatu kasaan ja jolla on erittäin hyvä ja tärkeä hallitusohjelma, että se voisi käytännössä aloittaa työnsä ja päästä toteuttamaan tätä hallitusohjelmaa. Tämän puolesta kokoomuksen kansanedustajat siis äänestivät, eivät de facto Junnilan puolesta. Entä sitten Ben Zyskowiczin äänestyskäyttäytyminen? Kuten sanoin, kokoomus ei äänestänyt luottamusta Junnilalle, vaan äänesti sen puolesta, että Petteri Orpon hallitus voisi pysyä pystyssä ja jatkaa työtä. Muodollisesti oli kuitenkin kyseessä äänestys ministeri Junnilan nauttimasta luottamuksesta. Tämän vuoksi
ja luonnollisesti taustani vaikutti asiaan. En voinut tuossa äänestyksessä painaa muun kokoomuksen mukana vihreitä. En siis halunnut antaa luottamustani edes muodollisesti Junnilalle, vaan tosiasiassa välitin hänelle epäluottamukseni. Tämä tapahtui siten, että istuin paikallani, mutta pidättäydyin äänestämästä. Välitin henkilökohtaisen epäluottamuslauseeni sen johdosta, että mielestäni flirttailu näillä äärioikeiston symboleilla, flirttailu natsismilla, vitsailu, mitä se nyt sitten onkaan, osoittaa niin suurta typeryyttä, niin suurta harkinnan puutetta, niin suurta huonoa harkintaa, että se oli syy omaan epäluottamuslauseeni tässä äänestyksessä. Tietysti minäkään en halunnut, enkä halua, että hallitus kaatuu, vaan päinvastoin haluan, että hallitus pääsee toteuttamaan ohjelmaansa. Näin pääsemmekin vielä hallitusohjelmaan. Kokoomus on sanonut, että tämän ohjelman toteuttaminen, tai sanotaan nyt tällaisen ohjelman toteuttaminen, on välttämätöntä, jotta Suomen talous ja sitä kautta suomalainen hyvinvointiyhteiskunta voidaan pelastaa. Jos tämä hallitus kaatuisi, niin mikä on vaihtoehto? Demaritko, jotka eivät ole tunnustaneet talouden tosiasioita? No, meille on jotkut sanoneet, että ei nämä talouden tosiasiat ole mitään tosiasioita. Kyllä paljon löperömmälläkin politiikalla voidaan mennä eteenpäin. Jos ette usko minua, niin uskokaa edes vihreiden uutta puheenjohtajaa Sofia Virtaa, joka sanoi pari viikkoa sitten Stillerin podcastissa haastattelussa sanatarkasti seuraavaa, sitaatti. Tätä menoa meillä ei ole varaa jatkossa pitää huolta niistä ihmisistä, jotka on tässä yhteiskunnassa kaikkein haavoittuvimmassa ja heikoimmassa asemassa. Siis oppositiopuolueen vihreiden puheenjohtaja sanoi radiossa, että sitaatti, tätä menoa meillä ei ole varaa jatkossa pitää huolta niistä ihmisistä, jotka ovat tässä yhteiskunnassa kaikkein haavoittuvimmassa ja heikoimmassa asemassa. Sitaatti kiinni. Olisikohan tämä nyt riittävä todiste siitä, että tämänkaltainen hallitusohjelma on välttämätön? Mitä tulee yksittäisiin säästöihin, niin sitä ei pidä kiistää, että joihinkin ihmisiin ne osuvat hyvin hankalalla tavalla ja heillä ei tosiasiassa ole mahdollisuutta parantaa tilannettaan esimerkiksi työllistymällä. Tämä on myönnettävä. Kuitenkin hallituksen täysi yksiselitteinen päälinja on niin sanottu työn linja. Eli haluamme, että työkykyisille ihmisille kaikissa tilanteissa työnteko olisi kannattavampaa kuin sosiaaliturvan varassa eläminen. Yksi yksityiskohta hallituksen ohjelmasta on varsin paljon tullut esiin. Ja se on se, että kun samanaikaisesti joudumme tekemään näitä ikäviä säästöpäätöksiä, jotka kohdistuvat pienituloisiin ihmisiin pääosin, niin miten voimme samanaikaisesti antaa kaikkein suurituloisimmille ihmisille kuitenkin veronalennuksen? Tähän on ensinnäkin sanottava, että hallituksen 500 miljardin euron veronalennuksesta valtaosa suuntautuu pieni- ja keskituloisiin ansiotulon saajiin, siis pieni- ja keskituloisiin palkkatulon tai eläketulon saajiin. Mutta sitten on olemassa sellainen asia kuin solidaarisuusvero. Tämä ylimääräinen veronkiristys ylimpiin tuloluokkiin säädettiin noin 10 vuotta sitten väliaikaisena ratkaisuna. Sen jälkeen sitä on toistuvasti jatkettu, ja niinpä Marinin hallitus oli jatkanut sitä niin, että se oli umpeutumassa vuodenvaihteessa. Siis Marinin hallitus oli päättänyt, että tämä solidaarisuusvero loppuu vuoden 2023 lopussa. Solidaarisuusveroa perittiin ja peritään tänä päivänä tuloista, jotka ovat vähän yli 70 tonnia vuodessa siitä ylöspäin. Ja tämä ylimääräinen vero olisi siis Marinin hallituksen päätöksellä loppunut
tämän vuoden lopussa. Nyt hallitusohjelmassa päätettiin, että kuitenkin vastoin Marinin hallituksen ratkaisua solidaarisuusveroa jatketaan. Mutta samalla päätettiin, että se ei koske tällaisia asiantuntijatehtävissä olevia 70 tonnia ja siitä ylöspäin vuodessa tienaavia palkansaajia, vaan sen alarajaa ylituplattiin niin, että se koskee vain aidosti ja oikeasti suurituloisia yli 150 tonnia vuodessa tienaavia. Eli siis toisin kuin Marinin hallitus päätimme, että hyvätuloisten solidaarisuusvero jatkuu, mutta sen alarajaa nostettiin sinne aidosti todella hyvätuloisiin. Tämä on selitys tälle asialle. Nyt ei ole aikaa selittää muuta. Palataan myöhemmin hallitusohjelman moniin muihin yksityiskohtiin. Hyvää kesän jatkoa. Moikka!